Moi, mä oon Fanni ja täällä on Savonlinnan kriisikeskus. Mennään katsomaan, mitä kriisikeskus tarjoaa sinulle, läheisellesi tai ystävällesi. Ja mitä muuta kriisikeskuksen toimintaan kuuluu. Moikka! Tervetuloa! Savonlinnan kriisikeskus on Savonlinnan seudun Mielenterveys ry:n ylläpitämä, matalan kynnyksen kohtaamispaikka ja osa valtakunnallista Mieli ry:n kriisikeskusverkostoa. Kriisikeskuksen keskeisin tehtävä on avun ja tuen tarjoaminen erilaisissa vaikeutuneissa elämäntilanteissa, joissa omat voimavarat eivät riitä. Näitä tilanteita voivat olla läheisen ihmisen menettäminen, ihmissuhdeongelmat, arjen haasteet, traumaattinen kokemus tai mikä tahansa mieltä kuormittava asia, jonka jakaminen ulkopuolisen ammattilaisen kanssa tuntuu tarpeelliselta. Kriisikeskuksessa tarjottava keskusteluapu on lyhytkestoista ja pohjautuu myötätuntoiseen, tasa-arvoiseen kohtaamiseen. Kriisityön tavoitteena on vahvistaa asiakkaan omia voimavaroja ja edistää tämän selviytymistä vaikean elämäntilanteen yli. Kriisikeskukselle voi tulla yksin, puolison tai muun läheisen kanssa. Tapaaminen voidaan toteuttaa myös videoyhteydellä tai puhelimessa. Tapaamiset ovat maksuttomia. Asiakastapaamisten ohella Savonlinnan kriisikeskus tuottaa elämän eri kriisejä kokeneiden vertaistukiryhmiä. Lisäksi kriisikeskus osallistuu mielenterveyden edistämiseen tekemällä alueellista vaikuttamistyötä ja osallistumalla itsenäisesti tai yhteistyöverkoston toimijoiden kanssa erilaisiin tapahtumiin toiminta-alueellaan. Kriisikeskus luennoi ja tarjoaa mielenterveyden ensiapu- ja tilauskoulutusta eri yhteisöille. Kriisikeskuksen yhteydessä toimii Rikosuhripäivystyksen Savonlinnan palvelupiste. Rikosuhripäivystyksen toiminnanohjaajaa voi tarvittaessa konsultoida tai pyytää työpariksi kriisikeskuksen asiakastapaamisiin. Kriisikeskuksissa toimii ammattilaisten rinnalla koulutettuja vapaaehtoisia kriisiauttamisen eri muodoissa. Savonlinnassakin vapaaehtoiset koulutetaan tehtävänsä tukihenkilökurssilla ja heidän hyvinvoinnistaan pidetään huolta eri tavoin. Suuri osa vapaaehtoisista osallistuu valtakunnalliseen kriisipuhelinpäivystykseen. Tämän lisäksi Savonlinnassa on mahdollisuus kouluttautua ja osallistua tukikoirakkotoimintaan tai osaksi vapaaehtoisen pelastuspalvelun henkisen tuen ryhmää. Lisäksi kriisikeskuksella on nuorten jeesitoimintaa. Savonlinnan kriisikeskuksen henkilökunta ja vapaaehtoiset noudattavat kaikessa toiminnassaan Mieli ry:n eettisiä ohjeita. Kuten kaikessa kriisikeskustoiminnassa, Savonlinnassakin kriisiauttamisen tavoitteena on nopea avunsaanti, jonka lähtökohtana on asiakkaan kokema tuen tarve. Kriisikeskus